Sismar. Pyöräyttää sen Liljalle, Lilja lähtee haastamaan. Ja saa syötettyä sen Nasserille ja saa takas. Ja lähtee luja veto ja maali 1-0 Vesa Lilja. Siinä oli hieno ratkaisu käyttää siinä Vesa Liljalta Nasserille syvää ja Nasserilta saman tien seinä takas Liljalle ja vastapalloon pääsee Vesa Lilja tuosta lähes rangaistuspotku rajan maalivahden alueen rajalta vetämään ja sille ei Lana voi mitään ja peli 1-0 saastamaan kyllä. Ja rajapotkusta tiputtaa Sismarille. Sismar Pikkaraiselle. Pikkarainen suojaa sitä ja läpäisee vasurin auki ja se on siellä. 2-0 Tuukka Pikkarainen joukkueen kapteeni painaa ja siinä ei sitten maalivahti Jussi Pekka Lana pysty oikeastaan mitään. Se oli hieno sijoitus siinä. Pikkarainen käytti vahvoja reisiä hyväkseen. Ja saa vasemman jalan auki ja painaa pelin 2-0. Nyt on prässi syvällä. Riemun prässi syvällä, mutta Kemi saa sen purettua ja Pikkarainen pääsee lajasta. Ja painaa pelikutu. Nyt oli hieno henkilökohtainen suoritus Tuukka Pikkaraiselta. Näyttää, miksi maajoukkueeseen kuulutaan ja miksi on vakiovaroista. Saada Kapraalilta avauksia ja nostaa koko kentän poikki. Ja ammattimiehen varmuilla pistää takakulmaan. Tuukka Pikkarainen tuon maalin ja peli 3-0. 9.39 minuutti edellisestä. Tianen pääsee, kun katkaisee. Ei pääse nyt. Nasser pääsee liukahtaa, pääsee keskelle haastaa ja Pikkaraiselle. Ja Tuukka Pikkarainen painaa samasta paikasta jälleen. 4-0. Ja kyllä, sehän on Tuukka Pikkaraiselle jo kolmas maali tähän otteluun. Eli siellä Joonas Manetoja ja Leivi Kemppainen ja nyt on Martikaisella paikka. Ja painaa pelin heti 4-1, Elias Martikainen. Siinä ei kerennyt kuin 16 sekuntia toista jaksoa pyörähtää käyntiä. Riemu saa varmasti heidän kannaltaan parhaan mahdollisen alun tähän toisen jakson alkuun. Tulee Kemppainen lujaa vastaan. Nyt on Manetojalla yksi, mutta Rennan sen torjuu. Ja ei enää kuitenkaan toista kertaa Leevi Kemppainen pistää peliin 2-4. Tai 4-2. Siinä oli Rennan jäi kyllä tuohon viivalle seisomaan ja Manetoja maltto syöttää ja Leevi Kemppainen kaventaa.